Moi! Katsotaan, miten tämä FX Fusion kylmäallas kasataan. Ota allas paketista pois, katso, että sulla on kaikki tarvittavat osat siellä mukana, mitä paketissa pitää olla. Ja aloitetaan jalkojen paikalleen laittamisesta. Eli laita jalat oikeille paikoilleen niin, että pyöreä puoli tulee ylöspäin, niin silloin se ei vahingoita allasta. Lähde pumppaamaan altaan rengasta täyteen. Ja tässä kohtaa on hyvä huomata, että altaan rengas kannattaa nostaa sieltä altaan sisäpuolelta pois. Ihan sen takia, ettei se pääse sinne altaan sisäpuolelle ja väänny väärään muotoon. Sitten se voi jättää tuohon vähäksi aikaa vetäytyy ja asettuu muotoonsa. Sillä aikaa pumppaa kanteen samalla lailla ilmat. Sekin voi hakea sitä omaa muotoonsa hetken aikaa, mutta älä pumppaa liian täyteen. Jätä hetkeksi aikaa siihen hakea sitä omaa muotoonsa ennen kuin täytät vedellä. Tässä vaiheessa voi valmistella hanaa, eli ota hanan tiivisteesiin, laita se tiiviste siihen kierteen päälle ensin, sen jälkeen kierrät hanan siihen kiinni sopivaan tiukkuuteen, ettei vuoda. Ja poistoletkulla voi ohjata veden kaivoon. Oikein mukavia kylpyhetkiä.